Terve, täällä on YouTubettaja. Aloitan tämän vlogaamisen tänään. Ja jos haluatte tilata, mut painakaa sieltä alhaalta. Tuolta noin. Ja sitten jos haluatte tykätä, painakaa kans sieltä alhaalta tuolta noin. Ja tilatkaa ihmeessä ja tykkäätkää. Pelivideot on tulossa noin kuukauden päästä. Riippuu tuleeko tilaajia, tykkäjiä ja tuleeko katsojia edes. Ja ajattelin pitää tämmösen pihavlogin, koska olen ulkoilma-ihmisiä. Tykkään olla pihalla. Ja kaikki näköjään tietävät kyseisen pelin League of Legends. Sitä peliä on tulossa ainakin. Ja Counter-Strike Sourcea ja Minecraftiakin on tulossa. Mutta se riippuu teistä. Tilatkaa ja tykätkää. Ja katsokaa minun videoita, jos tykkäätte. Ja nauttikaa. Onks tuolla lintu? Kuollut lintu. Ja tulen kertomaan minun syntymäpäiväni ja sitten minun ikäni tulevaisuudessa. Riippuu tuleeko tilaajia. Ja kommentoikaa ihmeessä jos pystyy. Jos teillä on kanava. Ja mitä nyt tässä puhuis? Niin muuten jos ette tykkää minun videosta, ei teidän ole pakko katsoa minun videoitani ja nauttikaa, jos tykkäät. Leikkimykki. Sisälle. Tää vähän varo, kun pitkäni. Ja päät tuo. Ja tämä ei oo kovin pitkä vlogi, koska minulla ei ole aikaa oikein. Ja videoita tulee kyllä, mutta ei kovin paljon, koska ei ole aikaa. Ja mä uskon, että videoita tulee enemmän sitten, kun alkaa tuo hiihtoloma. Ja nyt päätin tehdä videon, koska on sunnuntai ja vanhemmat on poissa. Eivät häiritse minua. Mutta kuitenkin pidän tämän ulkoilmavlogin, koska tykkään siitä. Ja mennään se linnu. Katsotaan minkälainen se on. Mun mielestä se oli harakka. Vai oliko se varis? Tuolla se on. Roikkuu kiinni jostakin narvasta tossa kuoleen. Siinä niin. Tuolla mettä mä vitti mennä, kun mä siellä kaavun kuitenkin. Kun ei oo ulkohousuja päällä, niin mistä tässä nyt puhuis? Jos puhuttais vaikka YouTubettajista. Jotkut teistä varmaan seuraa MR Jallua. MR Jallu 101 tunnettuna, jos et tunne.
Häneltä tulee tosi hyviä videoita. Tykkään hänen herrasmies-tubettajat videoista. Hän on mahtava tyyppi. Mutta kaikki varmaan tunnette Jopin. Eli tuon Excelin kaverin. Heillä oli yhteinen kanava. Ei ole enää, jos tiedätte. Uskon, että tiedätte. Ja vaan niin, mistä sitä puhuis. Niin joo, ja sitten Mobi Nobody. Tiedätte varmaan hänetkin. Hänkin on mahtava tyyppi. Tykkään hänen Hexit-videoista. Itse en ole jaksanut ladata Hexittiä. Ja minun Minecraftini on 1.6.2, koska en tiedä miten sen päivittäisin. Laittakaa kommentteihin linkin, jos kerrotte miten voisin päivittää sen. Ja sitten mä kuvaan varmaan tämän videon vaan 10 minuuttiseksi, koska minulla ei ole aikaa. Ja tuolta tulee auto, en mene sinne. Te ette varmaan tykkää, kun kuvaan vain mailta, joten kuvataan näin. Mennäänkö lasken liukumesta? Ja kun kuvaan vain puhelimella, niin laatu ei ole kovin hyvä. Anteeksi laadusta, jos et tykkää. Kun saa rahaa, niin ostaa kyllä tuon kameran. Ja sitten sillä lailla kuvaamaan. Mennäänkö keinumaan? Joo, mennään keinumaan. Jee! Jee!